Yo yo, jälleen kerran Kekkonen TV haltuu. Ja tänään mun messistudio on Tuomo P. Yeah yeah, boom boom. Näyttiin täällä äijä mestoon. Hei se ei mitään, mukava tulla. Kutsu tuli, tänne tultiin. Suoraan Espooseen, Laanukseen syvälle sinne. Näyttää Oulusta asti. 8 tuntia. Perse aivan paska. Bussissa on kevätkään käyntää. Ja vielä jaksaa grindaa. Näin jo, täällä ollaan. Ei mitään, me ruvetaan kokkaamaan. Näinpä. Vieläkin femmoi mun heittereille, vaikka edelleenkin mielipiteet viemme eri teille. En mä paljon pysty antaa, mut vähän jotain. Kun kengän nauhat jääny auki, silti väännän jostain. Kokemukset opettaa, mut onks mä saanut kiinni? Suljettu sen, vai onks se vielä kylmä rinki? Mä kasvoin... No niin, no niin, nyt on värssyt kirjoitettu. Tuomo P kirjoittaa vielä värssyt puhtaaksi. Sen jälkeen me ruvetaan räppäilemään. Huhhuh. Suppress Beatis. Tulee levottoman kova räppibiisi. Vähän jotain. Vähän jotain, jotain, jotain. Vähän jotain jokaiselle, kyllä te tiedätte. Tulee pommibiisi. Kekkonen TV. Urrat! Yes, yes. Nyt on riimit kirjoitettu. 16 kovaa lainia valmiina. Kohta siirrytään tonne mikin taakse. Iso dropsit räppi ringeille ja homie teille. Vieläkin repataan koti huudeen niin kuin tehtiin eilen. Vaikka jengi on kasvanut, sparrataan reviireilme. Koinat kysyy koirin, ei valkattu eri teitme. Me kasvettiin tähän ja se on hyvä niin. Kynä ja paperi, ysäri, biitti. Ja se on yhä niin. Nice. Tässä alas siinä. Toki pois mä tykkään paljon. Voi veljet. Tuli vittu semmonen. Nice. Vittu. Tuli kuuma. Sylkee tulta. Sylkee tulta. It's a rap. Jee jee, äsken Tuomo kävi vääntää sitä verseen purkkiin. Nyt ruvetaan vääntää kertsiin. Tulee hullu biisi oikeesti. Vähän jotain. Vähän jotain. Boom boom boom. Se on kertsi rikattu nytte. Minä ja Kekkonen. Aivan jäätävä kertsi tulos. Aivan jäätävä. Boom. Vähän jotain. Vähän jotain. Yeah. Yeah. Shout out Oulu. Vähän jotain. Yeah, kyllä sä tiedät. Oulu ja Espoo. Huhhuh, rupeaa olla loppusuoraan biisi. Vähän jotain, just kävi nauhoittaa oma säkeistö. Tuomo P painoi sen hiitterinä sisään suoraan. Sitten tehtiin kertsi. Nyt pidetään pikku breikki. Mietitään mitä tehdään. Näin on. Erittäin kova, aivan jäätävä. Hyvä sessio ollut eikä. Oh, tosi hieno. Tuomo P Kekkonen on tänne haltuun. What up, what up? Tuomo P, Ruthless Empire. Tänään oltiin Kekkosen kanssa kokkailemassa täällä Espoossa. Saatiin jäätävä track valmiiksi. Varmaan tulee piakkoin. Mun EP on tulossa vielä varmaan tälle vuodelle. Siinä on kovia fiittejä tulossa. Että muistakaa ottaa Tuomo P seurantaa. Se on Kekkonen TV. Ottakaa seurantaa.